Moi, tässä on Ellin seikkailut video. Joo. Ja mukana on Sofia. Näytä minut. Ja täällä paistaa aurinko. Hetki. Noniin. Se meni tonne. Noniin. No, onneksi tää kestää 180 sekkaa. Sä voit vaikka hakea se, jos uskallat ottaa se syliin. Okei. Pieni hetki, mä pysäytän. Tuossa on siis Elli. Hei, Elli. Eli siis mun kissa. Siellä mennään ponikärry. Joo. Varmaan bas. Niin. Tästä Ellin seikkailuvideosta tuli vai aika tylsä, mutta... Joo. Eli vaan istuu tuo. Nyt se liikkuu. No niin. Meni tonne. Joo. Mennään. Ai, se on tuolla. Tuolla Elli on. Okei. Missä se menee? Niin, sitä mä näkin. Ja täällä ei ainakaan näy. Kertokaa kommenteissa, jos te näette. Mä en ainakaan näy. No, tästä tulikin tylsää. Täällä vaan... No ainakin naapuri on kotona, koska siellä meni ponikärryllä jo. Niin. Tai sitten niitä äsken, koska se menee välillä sinne. Juu. Sellaista oli Ellin seikkailut. Tääkin loppuu pian. Tästä tuli oikeasti vähän tylsä. Nee. Oli. Näin. Outo Ellin seikkailut. Siis vaan hetki. Missä se on? Niin. Se varmaan meni seikkaille ihan oma tahtiin. Niin. Tässä on mun sormet. En tiedä miten tee. Punainen tausta. Okei, tää video olisi tässä, koska tää oli tällainen. Niin moikka. Ihan varmasti neeltaisin niissä.